No niin, kuinkas pyyhkii? Tää pyyhkii ihan mahtavasti, että oli tossa vähän kukkosoosia just niin äsken. Ja nyt kello alkanen koota sen verran, että tästä täytyy lähteä hippimään nukkumaan, että jaksaa taas viikkoa katsoa, että mitä viikko tuo tullessa. Joo. On kyllä mahtavia nää. Nää tällaiset. Näistä pitää noin kivet ottaa pois, noissa on kiviä näissä luumuissa. Tuli... Hitto, kun se niin ihan nyt niin saatanasti. Tuli tänään kerättyä vähän tällaisia. Maistuisi varmaan sullekin. Näissä on nää pirun nää kivet tää. Tukkii kohta noin kivet, jos noita syö noita kiviä, niin noin tukkii kohta suoliston noin kivet tossa. Pönttöön ei tuu paskalakaan, ei tuu mitään, kun luumun kiviä tulee vaan paskala, kun menee kopisee pönttöön vaan luumun kiviä, kun siellä menee paskalla. Sen takia niitä ei vittis nieleskellä. Mutta kyllä on niin hito hyviä luvun, mutta jumman kautta nää on. Maistuis varmaan sulle. Ei mitään kaupan tavaraa. Ei mitään kaupan. Luumuja eikä tiedä mistä vasta ne sitten tulee kauppoihin tällaiset hedelmät. Kyllä ne jostain maalta, onko ne espanjalaisia vai marokkolaisia. Luomut tai tuotteet. En tiedä, onko tää luumupuu tullut, mistä tää luumupuu on tullut sitten. Suomeen saatu. No niin. Nyt mä yhden kiven nielasinkin vahingossa. Näin tässä menee mukavasti ja lähden tästä ihan just nukkumaan. Ja... Nyt mä vielä näytän teille. Yhden jutun vielä. Teenpä se vielä muutaman tästä luumun naamarin, niin sit mä näytän teille jutun. Ei se mikä juttu on, mutta... On ihan pirun hyvää. Noin. Nyt siinä on hyviä. No. Nyt tuo on mun pois. Noin. Ai niin. Tämä pussukan, niin kun laitan tähän pussukkaan tai ruuvut, niin säilyy mahtavammin kuin ruuvut, jotka setki. Sain tossa justiin, kun... Mulla oli tänään, tai eilen,
loppu, sumpit loppu eilen ja tässä jo vähän join tätä ja tuossa äitinkin saattaa aika vahvaa tää on sitten, niin sain tällaista. Costa Rica. En oo aikaisemmin tällaista nähnyt. Aroma Costa Rica Italiano Classic Italiano Classico Italiano Classico. En oo tästä aikaisemmin nähnyt retroa pakettia. Ihan siistin näköinen puketti. Tää on tällaisessa hienossa paketissa tää kahvi. Hienoksi jauhettua kahvia tää on. Tuoksu on semmonen ehkä vähän voi olla semmonen tumma kaakaomainen, mutta tummaan kaakao on semmonen, siellä pieni vivahde on tummaan kaakao vivahde. Erittäin loistavaista on vielä tässä, että ei tosta paljon olisi mennyt tätä kahvia. Tää on melkein sain kahvia testiin tämmöstä vähän lainakseen. Classic Italia Roset Coffee and Toaster Roll Classica Italia Cafea Maconatio Crowd Free Coffee. Ihan loistava kahvi, 5/5 pehmeä, hyvän makusta. Just niinku kahvilla on pitää olla semmoista pehmeitä ja hyvää. Siinä saa olla semmoinen vähän semmoinen kaakaomainen vivahde saa olla ja se tekee sitä hyvästä kahvista. Nyt kello on sen verran, että tekisin, voisin kyllä ottaa, kun me keittäisin. Jos olisi semmoinen olo, niin kyllä keittäisin kahvia kyllä tässä, että jos se olisi sellainen tilanne, että aika suosi meille kahvit, mutta kun ei voi kun viikko alkaa, niin ei nyt tähän iltaan enää voi, niin kyllä keittäisin kuppuset, että kahvi on tää kyllä sen verran hyvä kahvi. Että. Joo, ja mä olen suosiin nyt itse hommaan. Täytyy se varmaan kirppailata jostakin hommata. Se kunnon kahvimylly. Se kahvimylly. Ja ostaa sitten iso säästöpakkaus noita kahvinpapuja. Kunnon säästöpakkaus kahvipapuja. Ja alkaa itse jauhamaan kahvi. Kun toi tuntuu, että toi valmis jauhettu kahvi, se loppuu luikauksella, jos sä juot kunnolla kahvia, niin sulla ei kestä pakettikahvia. Hyvä, että pari viikkoa, niin sä oot luikauksella sen juonut kahvit naamariin. Se menee niin nopeasti, että tiedäkään te teenkittajat. Tai ne, jotka ei paljon kahvia juo, teenkittajat ei tiedä yhtään mitään. Ja ne, jotka ei paljon kahvia juo, niin kun ennä saattaa pieni kahvipaketti kuukaudenkin kestää. Jos ei ne paljon kahvia, niin se voi kuukaudenkin riittää. Mutta meikäläisillä menee kahdessa viikossa tai viikossakin, kun mä oon semmonen kahvijuoja, että lähtee. Joo, ei tästä nyt siitä sen enempää, niin pitää hommata se iso paketti kahvipuruja. Ja sitten sillä itse jauhaa se aina sen verran kahvia, mitä tarvitsee. Ja sitten kun laittaa sen kahvikoneistoon, niin joo, mun kautsi se voisi olla hyvää. Se voisi olla sellainen nautinto, että sukatkin lähtisi raketilla lailla jalasta, kun se silloin pyörisi sukat jalassa. Silloin voisi sanoa, että sukat oikeasti pyörii jalassa, kun saa sitä kunnon itse kahvimyllyllä pahdettu kahvi. Niin silloin voi sanoa, että nyt ollaan, niin kun, se, sit ollaan kunnolla ja, tai 5/5 jännän äärellä ja sit lähtee, sukatkin lähtee pyöriin semmoista rallia jalassa, että ette tiedäkään sen jälkeen. Mutta ei tässä sen kummempaa. Vähän ei nyt ihan lunssaa ole, mutta tämmönen pölyallergiasysteemi on, että ihan lunssaa ei ole, mutta tuntuu, että olisi vähän nenä tukossa pikkusen, mutta kyllä se tästä lähtee. Ei ole ihan lentsua tulossa onneksi vielä, että silmät vuotaa ja nenävarskaan. Ei ole vielä ihan sellaista lentsua tulossa, että silmät vuotaisi kunniakaan putousaan ja nenävarskaan, niin että ettei pysty hengittämään kuin perserian kautta. Niin kuin Antti Rinteellä sanoo lentsyelokuvassa. Näinhän se on. Kun ollaan kunnolla tukossa, niin tiedän tunteen, kun ollaan tukossa oltu. Mä oon itse ollut sellaisessa yhtä lailla tukossa kuin sillain kunnolla, niin se tiedän sen tunteen, että silloin naamasta ei tule piharusta kattoi henki kulje sitä kautta. Vaan se kulkee just sieltä persereijan kautta. Niin kun se pitää paikkansa, sanonta on totta.
Mutta ei nyt ei mennä siihen asiaan. Mä lähden nukkumaan. Oikein mukavat alkavat viikot kaikille ja viettäkää hyvä viikko. Tämmönen tapaus. Tää sunnuntai oli 5/5 ja viikonloppu muuten oli 4/5. Sunnuntai nosti, tää sunnuntai nosti pikkusen pottia ylemmäs. Muuten olisi ollut koko viikonlopulla 2/5. Tai 2/5, mutta kun tää sunnuntai oli niin hyvä, niin se nousi sitten, nosti vähän sitä koko viikonlopun numeroita ylemmäs. Että koko viikonloppu oli ihan 4/5. Tai sinne, ainakin sinne päin se meni. Vaikka se lauantai oli 2/5, perjantai oli loppuillassa se oli 3/5 ja muuten se oli 5/5. VT kanssa leffoja katsottiin, se oli 5/5, mutta loppuilta sille perjantaina oli 3/5 ja lauantai oli 2/5. Ja sitten sunnuntai 5/5 ja koko viikonloppu 4/5. Näin se vaan menee. Ja joku on kommentoinut joskus mulle, että et sä voi tietää sun, mikä sun arvosana on tietylle päivälle, kun sä et ole elänyt sitä päivää. Kyllä mä voin tietää sen päivän jo etukäteen, että minkälainen, onko se 5/5 vai onko se 0/5. Kyllä minä tiedän. Mutta ei siitä sen enempää. Näillä mennään näillä tiedolla tästä eteenpäin. Hyvää viikkoa kaikille koululaisille ja työn sankareille. Hyvää viikkoa teille kaikille. Mutta ei mitään. Katsellaan, onko mitään erikoista tulossa viikolle ja ei muuta kuin tästä näet, jos ei omat riitä vieläkään, niin ei mitään. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.